tuolla jo kuvauksista, niin ei pysty. Sieltä se lähtee. Koska se on romuna. Eikä ole. Normimonella. Niin. Ei nyt sentään. Minä tuulee nyt ihan eri suuntaan. Niin. Se monttu vähän hankala, se vaihtelee tuulesuunta, se voi mennä miten vaan. Vietin nyt siitä vastaan. Mä käännän perään, niin tuntuu pahalta. Ei tuu ylläreitä. Noniin. Lentäjämme varma, tää ei osaa meitä yllättää. Täytyy aina oikein päin ottaa. Pysy paikallaan, että mä yritän. Joo, kyllä lähtee vaihtamaan. Päin mä lähden tuo. Nyt tulee tuolla noin päin. Joo, noniin, löytyy. Nyt hukkuu suunnat vähäksi aikaa. Joo. Onneksi on ilmaa. Joo. Mutta hengittää. Joo. Hei, miksi sä oot punainen? Tää on aurinko. Joo. Tota mä en uskalla vielä tehdä, että siis mä niinku tekisin kaarroksen itseenpäin. Elikkä niinku tähänkin asti on huomattu, niin mä teen kaikki kaarrokset aina poispäin näin päin. Niin joo, kyllä just mä en tee itseeni päin ollenkaan. Ei oo vielä pystynyt tekemään. Jaa. Tuntuu siltä, että on vähän... Ei pysty, se ei vaan jotenkin taivu. Joo, kyllä. Elikkä ottais tuolta kauempaa vauhtia ja tekis niinku itseenpäin kaarroksen. Joo, kyllä. Ei tunnu luontevalta, katsotaan koska sen tekee. Joo. En ainakaan täällä enkä silloin kun muita on näkemässä. Niin joo. Kaiken hakemisen. Heiluttele vähän vipuja. Vedä reunaa, No, kato kopteria. Hei, aja ilman käsiä, etusta.
peukaloita voi, mut siihen se sitten jääkin. Joo. Tässä on timerissa. Mistä vilkas on? 2.30. Joo, vähän. Ei sitä yllätä. Ei, pieni. Siinä ei enää kara. Ei se näyttänyt minä Kaartumaan näin ja nyt vaan korjata. Se oli vähän. Joo. Sä vaan vedät tuossa sitten, kun on selällään nyt. Joo, negatiivisia näin. Nyt se on selällään. Joo, just et sä paljon, Ei se sama verran. Joo, kyllä. Ei Ihan paljon pienellä karka. liikkeellä, joo, kyllä. Toi karkas on jonnekin ihan muualle. No, tuulijasta tää on laskeutunut. Se on siinä.